pysty. Meillä ei ole mitään muuta tapaa. Kierretäänkö takaisin? Valmiina Vuokokallenille. En tiedä. Siinä on reput pakattuna. Käytiin eilen kiipeämässä Svolvaerkitta ja heti oli semmonen 8 tunnin päivä, että nukuttiin joku 6 tuntia. 5,5 tuntia ja kello on nyt 5.30. Herättiin 5.30. Nyt pitäis lähteä. Nyt lähdetään. Tästä tulee seikkailu. No niin, hyvää huomenta ja terveisiä Norjan Lofoteilta. Me ollaan tällä hetkellä lähellä Henningsvaeria ja ollaan kiipeämässä Vuokakallen vuorelle Nordrykken, Nordrich, Pohjois-Harjanne reittiä. Kello on 7 aamulla ja reitin kuvauksessa kestoksi tälle reitille oli annettu 12-18 tuntia. Jollakin oli mennyt jopa 20 tuntia. Katsotaan miten käy. Toivottavasti oltaisiin ennen puolta yötä autolla. Mutta tästä lähtee seikkailu. Kaksi kilsaa tultu, 48 minuuttia, vähän juomataukoa. Meillä on 2 litraa vettä, pikkasen huolissaan, miten se riittää. Toivottavasti saadaan edes jossain kohdassa lisää. En tiedä saadaanko. Me ollaan käyty täällä ennenkin, mutta silloin käännyttiin tuolta Harjanteen alusta pois, kun oli niin huono keli. Ja muistaakseni, kun noustaan sinne Harjanteelle, siitä saisi vettä, mutta katsotaan. Matka jatkuu. Hokattiin justiin, että meidän eväsleivät on auton jääkaapissa. Tulee vähäkalorinen reissu, mutta onneksi meillä olisi näkiä kuitenkin jonnin verran, että ehkä tästä selvitään. Mutta hyvä juttu on se, että me saadaan vettä. Eka litra on juotu, niin nyt otetaan 1 litra tosta lisää. Tästä lähdetään sitten kiipeämään. Hyvättäin hekat metrit tultu. Viime kerralla kengät oli läpimärät, kun päästiin tähän. Nyt on vähän märät, mutta huomattavasti kuivempana päästiin nyt tähän kohtaan. Tunti 7 minuuttia, reitin alku on tuolla ja totta, tästä saa vielä vettä, niin otetaan viimeiset huikat ja täytetään pullo.
Sitten lähdetään tonne. Tonne meidän on tarkoitus mennä. On vähän sinkissä. Ja tuolta lähtee reitti. 2 tuntia 53 minuuttia ja nyt ollaan reitin alussa. Se alkaa käytännössä tosta. Katon yläpuolelta. Ja tajuttiin, että meillähän ei ole untuvatakkeja mukana. Mitäköhän muuta me ollaan vielä jätetty autolle? Juodaan vettä, täytetään lumesta vielä pullot, tuossa on onneksi lunta, niin eiköhän me sitten pärjätä. Vähän proteiinipotukkaa. Missä ollaan? Lounasletke, 4 pitsiä takana. Tuolta tultiin. Simulina kiivettiin. Tunti 30 minuuttia meni 4 pitsiä. Et me ollaan kyllä ihan hyvässä ajassa. Nyt olisi tuonne suuntaan 8 pitsiä jäljellä. Ja siellä olisi ensimmäisenä tuommoinen chimney. Ei ehkä näy ihan vielä siihen kameraan, mutta siitä sitten pienen reijän luolan kautta sitten ylöspäin. Yes. Eka pitsi, mitä kiivettiin, olisi mennyt ehkä simulina vielä. Olis. Tää meni nyt vähän vaikeaksi, mutta mennyt pitsataan varmaan loppumatka. Tuohon nyt chimneylle on seuraava. Chimney on tuolla. Sinne yksi pitsi ja sitten chimney on toinen pitsi. Katsotaan. Sen jälkeen pitäisi päästä jatkaan taas simulina ja short ropeina. Joo, ei me oltukaan lunchletchillä, mutta nyt ollaan lounasletkellä. Eli nyt on 4 pitsiä menty, 3 tuntia kiipeilty. Eli ei me kauhean nopeasti olla nyt edetty, mutta nyt lähdetään pitsaamaan sitten tohon suuntaan. Ei täältä vittu päästä millään. Auto!
päässä. Nyt kiristyy. Hyvä, hyvä. Onko se kahvalle? Hyvä. Jumalauta. Tämmöstä nelosen kiipeilyä en oo koskaan kiivennyt. Oli, toi oli paljon vaikeampi kuin se vitonen eilen. Mietin sitä samaa, kun kiipesit, että aika pikkusilla varmistuksilla mentiin, mutta aina nopeampaa. Kasipitsi kiivettiin justiin. 4-. Yhdellä kiilolla tuntuu tosi pelottavalta hiekkaa ja irtonaista kiveä. Ja, mutta ihan siis, ok, olisi pitänyt laittaa. Se kiipeily, niin kuin, sitten kun löysi niin, kuin, niin oikeet. Mutta sitten jotenkin tuntuu, että kun se ote, sitten sulla on sormet täynnä hiekkaa sillä, että valuuks nää tästä, niin kuin, että pitääkö ne? Olisi ehkä pitänyt laittaa vähän enemmän kamaa siihen, mutta se on nyt takana. Ja nyt mennään sitten tuonne suuntaan, vähän matkaa helppoa ja sitten on vähän jotain vaikeatakin siellä sitten tulee. Mutta Ysipitsille lähdetään nyt ja me ollaan oltu reitillä 4:43. Pitsi numero 11 kiivetty just, ja vaikka grade oli vaan mitä, 4+, niin oli ehkä elämäni kuumottavin liidi. Tosi outo reitti. Ensin piti mennä niin kuin semmoisen kiviröykkien oikealta puolelta näin, missä oli siis tietenkin droppi tonne alas. Siinä oli siis monta sataa metriä suoraa pudotusta. Sitten sen jälkeen mentiin vähän niinku ylös, sitten mentiin niinku ihan eri kivien yli niinku vielä enemmän oikealle. Että niinku tuli semmoinen, siinä oli vähän niinku semmoinen V tossa niinku vuoressa. Semmoinen fleikki, semmoinen kuilu. Joo. Sitten piti mennä yhtäkkiä sinne niinku sen fleikin taakse, tai siinä oli niinku semmoinen kolo, ja sieltä niinku alas, niinku joku 3 metriä. Kuilun pohjalle varmaan enemmänkin. 4-5 metriä sinne kuilun pohjalle ja sieltä sitten piti tulla ulos ja siinä oli taas se monen sadan metrin pudotus suoraan alas. Ja, ja siitä piti niinku tulla ulos sillä, että ensin taas siellä vähän näin tai näin ja sitten sun pitääkin olla yhtäkkiä tuo seinässä kiinni. Se oli tosi vaikea siirtyä siitä. Mut nyt meillä on periaatteessa yksi pitsi enää jäljellä. 175 metriä pitkä pitsi. Ja nyt vaihdettiin short ropea, eli tarkoittaa sitä, että meillä on köysi tässä, suurin osa köydestä on tässä ja otettiin tähän meidän väliin reilu 10 metriä. Ja mennään niin kuin sillain, että toinen varmistaa toista ihan käsin.
tai sitten jos tulee vaikeita paikkoja, niin voidaan laittaa myös varmistuksia sitten köyteen, kiinteitä varmistuksia. Et ei valitettavasti näe mitään maisemia, kun on ihan pilvessä. Ehkä me nähdään vielä jossain kohdassa, sit kuvataan. Meillä ei ole mitään muuta tapaa. Kierretäänkö takaisin? Oli vaikea löytää reitti aluksi, mutta onneksi joku ihana ihminen oli tehnyt tommosen kivikasan, mitä me seurattiin. Ja sitten joku toinen ihminen oli jättänyt banaanikuoret. Löydettiin toppiin. Täällä on ihan maagisia pilviä. Vieraskirjan nimet. Onko tänään käynyt porukkaa? Mikä päivä tämä? 11. 1, 2, 3. 3? Okei. Germany. Nordrücken. Philip Andreas Storm. 6,5 tuntia. Nordrücken 6,5 tuntia autot tänne. Meillä meni joku 9. Viimeiset rotskupatukat ja lumivettä on vähän kaiken näköistä tuo lumen seassa, mutta tää on ihan hyvä. Pärjättiin 7,5 tuntia vaan litralla vettä ja tää pieni desijuotu. Ja 3 patukkaa. Puolitoista molemmille. Thank you.
Vedet. Järvi näkyvissä. Just loppu vedet, mutta nyt saadaan lisää. Vähän parempaa kuin se lumivesi, roskavesi. Oi, ja kirkkaampaa. Mikä fiilis? Nesteytystä ja suolakurkkua ja sitten nää eväsleivät. Nää vois syödä nyt. Koska me lähdettiin? 7 aamulla. 7 aamulla, paljon kello? 9 tasa. No ei pahakaan. Tää eli 14. 14 tuntia. Oho. Täällä oli tää. Oli vähän reissu. Hoho. Aika rikki. 14 tuntia. Kello 9 illalla. Pikkasen nälkä ja nyt voitais syödä niitä leipiä. Eväs leipiä. Joo. Ehittiin syödä leivät ja käydä suihkussa. Ja nyt rupes sataa vettä ja tosi kovat myrskytuulet. Nyt oli kyllä tuuriin sään kanssa.